tämmöinen harjoite, joka helpottaa näissä chipeissä esimerkiksi ulkoa sisään tulemista. Eli käytännössä mä pidän pallon aika samassa paikassa, on ehkä vähän lähempänä vasemman jalan kantapäätä. Ja kädet roikkuu rennosti tähän. Mä siirrän oikean jalan tänne, joka vaan tukee. Eli tää vähän ehkäisee sitä, ettei pääse hyökkää oikealla hartialla tuolta. Joten mun mielestä näissä pienissäkin lyönneissä niin tää pitäisi nähdä vähän enemmän, että tää maila tulee niin kuin sisäkautta, ettei se tule kovasti ulkokautta. Ja silloin tää vasemman jalan tehtävä on pysyä aika paikalla ja keskivartalo kiertää enemmänkin kohteeseen. Ja tästä tulee tosi helposti ilmi se, että jos on kovasti halua tulla tonne varpaille, niin se käytännössä tarkoittaa, että driverilla se on iso slice ja näillä se on helposti duffi. Tää pakottaa vähän sen mailan kulkemaan enemmän tällä mailan pohjalla täältä. Ja silloin kun tasapaino säilyy, niin se yleensä se lyönti on aika hyvä. Eli passivoitetaan täältä koko oikea puoli tällä tavalla. Äärimmäisen hyvä harjoitus.